No niin, jatketaan sitten eteenpäin. Seuraavaksi jatketaan paneelikeskustelulla teemalla hyvinvoiva nuori. Ja Katja Stoll saa tästä nyt sitten lavan haltuun ja puheenvuoron, niin olkaa hyvät. Kiitos. Mä ihan muina rock-tähtinä otan tämän mikrofoni heti kätösen ja menen tälle puolelle, jotta mä näen kaikki panelistit ja saan katsekontaktia. Sitähän ei pidä väheksyä, katsekontaktia, eikö totta? Se on yksi niistä ydinkysymyksistä tässäkin asiassa. Meillä on siis tänään Koti on tärkein keskustelun aiheena hyvinvoiva nuori. Ja se on semmoinen asia, joka koskettaa eri ihmisiä eri tavalla, tämä sanapari. Oikeastaan riippuen siitä, että mitä taustaa vasten katsoo, ja teistä panelisteista kaikki katsoo ihan eri taustaa vasten. Itse suhtaudun tähän lähinnä äitinä, kun on 2 nuorta, ja se, että milloin ne voi milläkin tavalla, niin se on sitten asia erikseen, mutta esitellään panelistit. Reunimmaisena siellä iloisessa paidassaan Panu Isotalo, joka on Hyvinkään kaupungin hyvinvointipäällikkö. Kokeilepa samalla puhua siihen mikrofoniin. Niin justiinsa. Kaikki on nyt semmoisissa lähetetään terveisiä asennossa mikrofoniin kohden, niin tämä kuitenkin YouTubeen laitetaan, hyvä kuulla myös teidän puhe. Niin se oli sitten Panu. Anni Kouhian piti olla mukana. Hän on nuorisotyöntekijä Hyvinkäältä, mutta hän on valitettavasti sairastunut ja kaikki toivotaan, että se ei ole sitten se. Tiedätte kyllä mikä. Sitten on Onni Pusa, ehtanuori. Ja myöskin Hyvinkään nuorison valtuuston puheenjohtaja. Oletko sä 17? Joo, mä oon 17. No niin, eli virallisesti nuori ei voida puhua. Se on sitten, milloin sä täytät 18? Ensi maaliskuussa 11. päivä. Niin, eli 4 kuukauden päästä sä oot aikuinen. Joo. Niin, ja sitten se on ihan eri asia. Niin. Joo, just näin. Sitten on Katja Kareen, hän on yrittäjä. Hän on myös äiti ja kokemusasiantuntija. Kyllä. Ja lähemmäs Katja sitä mikkiä. Ihan sillain niin kuin, niin puhukaa liian lähelle mikkiä, niin kuuluu. Noniin, kuuluuko? Ei. Ei. Vielä vaan lähemmäs. Ne on yleensä semmoisia, että puolen väliin kurkkutorveen, niin sitten kuuluu ihan sillä passelisti. Ja sitten on Petri Kylmänen, joka on Helsingin kaupungin päihdehoidon koordinaattori ja myös vakiojäsen aina silloin, kun Hyvinkäällä tavataan, niin tässä lavalla. Joo, kiitos kutsusta ja näillä esitiedoilla mennään. No juuri myös näin. isä. Ja titteleitä nyt kaikille löytyy varmaan lisääkin, mutta tässä nyt mitä taustaa vasten keskustellaan hyvinvoivasta nuoresta. Hyvinvoiva nuori sanapari saattaa äkkiseltään kuulostaa jonkun äidin korvaan jopa kirosanoilta. Kuulostaa pahalta, että puhutaan hyvinvoivasta nuoresta silloin, kun oma nuori ei voi hyvin. Ja Katja Kareen, sä oot täällä juuri kertomassa siitä, että mitä tapahtui ja minkälainen se tapahtumaketju oli, minkä seurauksena sun poikas rupesi käyttämään huumeita? Tapahtumaketju oli sellainen, että se no itse asiassa mä veikkaisin, että poika on ollut varmaan just 7. luokalla. Ja Eli noin 13. Noin 13, kyllä. Ja tavannut uusia kavereita, rupesi harrastamaan skeittausta ja näin edespäin. Ja siellä sitten koulusta oli tullut koelappu, missä luki sitten nimenä, että kannabispoju, johonka sitten olisi pitänyt reagoida, mutta me ei koskaan tätä koepaperia nähty. Ja no siinä sitten meni muutamia vuosia, kun me yritettiin pojalle apua saadakin, kun hänellä on tällaisia nepsy-ongelmia, eli siis Asperger ja ADHD ynnä muuta. Ja hän sitten ihan oma-aloitteisesti rupesi ilmeisesti itseään lääkitsemään näillä päihteillä, että sai sen olon, niin kuin itsellensä rauhallisemman olon. Ja siinä sitten yksi kesä kävi silleen, että poika jäi kiinni kannabiksen poltosta. Ja siitä samana syksynä sitten karkas kotolta ja oli 3 vuorokautta karussa. Isän kanssa etsittiin ympäriinsä ja sitten kun hänet löydettiin, niin sitten oli jo amfetamiinikin positiivinen. Ja siitä se lähti sitten,
Et silloin sitten isän kanssa tehtiin päätös, että poika lähtee sijoitukseen, että kunhan vaan turvataan hänen oma terveys ja se, että päästäisiin eroon näistä piireistä. Minkä ikäinen poika oli, kun hän lähti kotoa karkuun? Poika oli silloin 16, kun karkas kotolta sitten. Ja siitä se sitten lähti. 16-vuotiaana sijoitettiin sinne nuorisokotiin. Sen verran vielä taustatietoa, että oliko hänellä jotain lääkitystä näihin hänen diagnooseihin, tai oliko hänellä siinä vaiheessa jo tiedossa diagnoosit, vai tuliko hän No sitä myöhemmin? diagnoosia lupailtiin kyllä. Ja lääkärit sanoivat, että ihan on selvä homma, että on ihan varmasti ADHD ja kaikki ja lääkitys tulee, kunhan vaan täytyy tehdä paperitestit ensin. Ja paperitestit kun oli tehty, niin lääkäri sitten ilmoitti, että no näin jää nyt pisteestä vajaaksi, että lääkitystä ei voida määrätä. Ja se oli sitten sen tarun loppu ja siitä sitten lähti vielä lujemmin menee alaspäin. Petri Kylmänen, sä oot tehnyt todella pitkään päihdetyötä maassamme. Kuinka tyypillinen tarina tämä oli? Kirjoitin tuohon ylös, että on kovin tutun kuulonen. Yleensä voisi sanoa, saanko mä kysyä sen verran, minkä ikäinen hän on nyt? Nyt on poika 19 jo. Joo. Tässä on hyvä se, että tällainen interventio on nyt kuitenkin tehty ja onnittelut siitä niin kuin vanhempana sulle, että tuo rohkeus on ollut. Mutta Katja, sulle niin tuohon kysymykseen, niin tämä on hyvin tavallinen siinä mielessä tämä lähtötilanne, että voisi sanoa, että 11-vuotiaista ylöspäin, tuossa lähtisi niin kokeilusta, jos käyttö vakiintuu. Nuoren mieli, kun on kehittymässä ja aivot, niin tämä palkkio, nuori hakee nopeita palkkioita kaikessa. Ja jos päihteet toimii siinä palkkion antajana, niin, ja sitten jos on niin kuin perimää tai ympäristötekijät, ne on kaikki vaikuttamassa ja silloin se ennuste on huonompi, että on vaikea jotenkin keskustelemalla saada sitä kierrettä poikki, vaan tarvitaan tällaisia itselle epämukavia. Et siinä joutuu vanhempanakin käymään paljon asioita Kyllä. läpi ja mitä nopeammin se saadaan niin kuin tilanne poikki, sitä parempi on ennuste. Mutta yleensähän meillä on aika korkea Suomessa, niin kun ajatellaan päihteiden käyttöä, niin kuin päihdehoitoon hakeutumisen ikää. Et se on jopa noussut tässä 2010 jälkeen, että mennään lähes 30-vuotiaista, että hakeutuu eka kerran hoitoon. Eli mut yllätti tuossa reilu 10 vuotta sitten, palasin niin kuin kliiniseltä työtä konsultoimaan, että kuinka huonokuntoisia meillä on. Niin kuin alle 30-vuotiaat nuoret aikuiset, niin kuin fyysisesti huonossa kunnossa, psyykkisesti huonossa kunnossa ja todella niin kuin rankkaa päihteiden käyttäjistä kautta sosiaalista ongelmaa. Kun puhutaan tästä polarisoitumisesta, että ongelmat keskittyy, niin se niin kuin näkyy niin vahvasti. Ja sitten samaan aikaan kouluterveyskyselyt kysytään, että oletko tyytyväinen elämäsi, niin nuoret vastaa kasvavalla määrällä, että olen. Niin haluuks ne olla oikeassa? Ne haluaa vastata oikein tietenkin. Onni, millainen näkemys sulla on tähän asiaan, että jos tehdään tämmöinen tutkimus, niin sä oot nyt niinku tavallaan kunnollisten nuorten, tiedätkö, osastossa, koska sä oot hyvänen aika Hyvinkään nuorisovaltuustossa, mutta mikä fiilis on, kun sulta kysellään tollaisia asioita, niin onko sulla sellainen olo, että sä oot rehellinen ja muut on rehellisiä? No siis kyllä mä uskon, että näissä on ihmiset on yleisesti aika rehellisiä, koska se, että sä et ihan kauheasti saa siitä valehtelusta, kun ne kyselyt on kuitenkin anonyymejä. Siinä vaiheessa, jos kysytään jotkut yhteystiedot siellä lopussa tai jotain, niin sitten se ei välttämättä ole. Et jos on riski tai mahdollisuus siihen, että sä vastaat sinne, että okei, että ei ole niin kivaa tai että okei, että käytän jotain aineita, niin silloin mä en usko, että ne enää kauheasti pitää paikkaansa, mutta siinä vaiheessa, jos ne on niin kuin täysin anonyymit ja niin kuin kukaan ei katso sun selän takana, mitä sä vastaat, niin kyllä mä uskon, että ne niin kuin aika hyvin pitää paikkaansa. Ja kuten me näissä aiemminkin näytetyissä grafiikoissa huomattiin, niin siellä oli niin kuin aika iso heittelyä niissä osassa grafiikoissa, niin mä uskon kyllä, että näissä on nämä on suhteellisen paikkaansa pitäviä.
Niin siis te katsoitte ne grafiikat, mitä mä oon saanut. Okei, hyvä juttu. Panu, miten sä näet sen niin kuin Hyvinkäällä tämän asian? Onko tämä sulle kans ihan tuttu täällä päin? No kyllä tämä tuttua on siinä mielessä, että vaikka olen hyvinvointipäällikkö, niin se on aika suorastaan irvokasta, että suurin osa asioista liittyy pahoinvointiin. Mutta niin kuin näistä Henkan ja kumppanien näyttämistä tilastoista pysty näkemään, niin suurin osa myös nuorista voi hyvin ja sitten toinen puoli voi huonosti. Ja sitten niitä hyvinvoinnin ja huonosti voinnin erilaisia ulottuvuuksia on niin paljon, että jotkut asiat voi olla yhdellä yksilöllä hyvin, jotkut asiat huonosti. Ja nämä ei ole välttämättä mitenkään mustavalkoisia. Ja mä kyllä allekirjoitan hyvin vahvasti ton polarisaation, mistä oli puhetta, että se on noussut kansainvälisissä tutkimuksissa, näissä Hyvinkäätä koskevissa selvityksissä, että se on semmoinen nykyajan oikeastaan trendi tai ehkä vähän niin kuin paluuta johonkin menneisiin aikoihin, että se hyvinvointi ja pahoinvointi sakkautuu samoihin osoitteisiin. Et sitten kun niitä ongelmia on, niin niitä sitten tuppaa kertymään vähän muidenkin puolesta. Ja itse asiassa tuossa meidän Hyvinkään kaupungin opetusjohtajan Mika Heikuran kanssa lanseerattiin käytäväkeskustelussa tämmöinen uusi termi, kun koulussa aina puhutaan kaussinkäyrästä. Niin me lanseerattiin uusi termi, tämmöinen kamelin käyrä. Ja se on justiin semmoinen, että menee silleen niin kuin täällä on sitä huonovointisuutta, sitten on vähän semmoista tasapaksumpaa ja sitten on se hyvinvoiva osa. Ja tämä on ikävä kyllä aika vahvasti näkyvissä myös Hyvinkäällä. Mä juttelin mun yhden tutun kanssa, joka pitää semmoista isoa tallia tuolla Espoossa ja hänellä on työntekijöitä semmoinen 5-6 ja ne on yleensä aika nuoria ihmisiä. Ja hän valitti just, että on erittäin vaikea saada työntekijöitä siis tämmöiseen fyysiseen työhön, joilla pysyisi pää kasassa. Ja mä olin ihmeissäni lähinnä, että toihan niin kuin vaadi muuta kuin sitä, että sä jaksat. Syöt tarpeeksi, nukut tarpeeksi, niin jaksat fyysistä työtä. Mä sanoin, että ei, että on niin paljon mielenterveysongelmia, että ei meinaa saada semmoista perustyöntekijää. Ja se järkytti mua jonkun verran. Mitä Petri sanot tähän? Joo, kyllä tämä näkyy ja nythän meidän pitää katsoa tätä hetkeä vähän eteenpäinkin, että kyllä tämä korona-aika tulee jättämään tosi rankat jäljet, että meidän täytyy varautua niin täällä Hyvinkäällä palveluissa ja kokonaisuudessaan, että se palvelujen tarve tai tuommoisen varhaisen palvelujen tarve lisääntyy. Ei tarvita niinkään, niin kuin en tarvitse rakentaa mitään hirmusta palveluhimmeliin erikoissairaanhoitoa, vaan ihan perusvalmiutta työntekijöillä tunnistaa, ottaa puheeksi. Ja se, mikä on ollut hyvä näissä kouluterveyskyselyissä, näissä viimeisissä, niin nuoret oli vastannut, että koulun kautta niin kuin tuen saaminen on lisääntynyt. Ja se on yksi reitti, missä me tavataan niin kuin nuoret, se on tärkeä, mutta kyllä tässä on niin kuin ihan koko väestössä on tämä koronan opetukset, nyt on se kohta, kun tämä pitää analysoida ja tämähän on lisännyt, kun meillä on tämä koti tässä nyt keskiössä ja näin, niin myös siellä, niin kuin, että minkälaisena nuoret on kokenut siellä oloon, kun vanhemmatkin ovat siellä, kaikki ovat olleet etäilemässä, että se ei ole suinkaan välttämättä kaikilla lisännyt sitä, että tehdään yhdessä ruokaa ja tämä on kivaa, kun joutuu sietämään toisiansa siellä. Että siinä on monenlaisia paineita. Että mä en tiedä, se varmaan niin kuin nuorena miehenä niin pystyt sen jotenkin ottaa siitä kanssa koppia, että onko näin. Niin on, niin miten sun korona-aika on sujunut? No siis meillä on mun molemmat vanhemmat on sinänsä ollut työnsä puolesta käytännössä koko ajan lähitöissä ja meidän kämppä ei sinänsä ole mitenkään niin kuin erityisen iso, niin niinä päivinä, kun äiti ja isä oli tekemässä kotona töitä, niin oli pinnat kaikilla todella kireellä, ja ne ei ollut mitään niin kuin suuria nautinnollisimpia päiviä, koska
siinä kun sitä tilaa niin kuin, kun suomalaisia taloja ei ehkä lähtökohtaisesti ole suunniteltu niin kuin sellaisiksi, niin kuin, että kaikilla on ihan hirveästi tilaa ja että ei ole sellaisia omia etäopiskelu niin kuin, tai etätyöskentelypaikkoja ehkä ihan kauheasti, että pikkuveljen kanssa kun oli omat huoneet, niin selvittiin niin kuin just kun, että ei nähdä päivän aikana, ehkä joskus morjestetaan, mutta sitten kun vanhemmat oli keittiössä tekemässä hommia, niin se oli niin kuin todella raskasta. Ja se, mitä kavereiden kanssa vaihdettiin kuulumisia, niin se on niin kuin monessa muussa, missä on niin kuin vanhemmat on ollut sellaisessa ammatissa, että siinä vaiheessa, kun tulee joku niin kuin, vähän pahempi epidemiatilanne, niin välittömästi kaikki etätöihin, niin siellä on ollut niin kuin todella raskasta se, että vaikka perheen kanssa on mukava olla, niin siinä vaiheessa, kun ei näe kauheasti kavereita ja viettää kaiken ajan siellä perheen kanssa, niin se on niin kuin monelle perheelle ollut tosi iso rasite. Niin, ennen vanhaa sitä savusaunassa pirtissä asuu kaikki mummosta vauvaa. Ja siellä ei sitten kauheasti valitettu, että vitja kun naamaa ärsyttää, kun ei ollut vaihtoehtoja. Katja, millaista teidän arki oli korona-aikana? Oliko poika silloin kotona vai oliko poika silloin justiinsa siellä? Mihin hän nyt sitten... Poika oli silloin sijoitettuna, että ei ollut kotona. Joo. Ja oliko hän semmoisessa koulukotityyppisessä? Ei ollut, vaan siis ihan nuorisolaitoksessa, missä oli paljon samanhenkisiä nuoria, jotka myöskin kärsivät ihan samoista ongelmista. Ja siellä siis me pyrittiin käymään ihan joka viikko pojan luona, vaikka oli nämä koronarajoitukset ja ynnä muut, että mentiin sitten aina silloin, kun vaan heille sopi, niin sinne käymään. Ja yhden kerran saan jopa pojan kanssa viettää koko viikonlopun siellä, että menin yöksi sinne laitokseen ja vietin pojan kanssa koko viikonlopun siellä. No teidän ongelmat alkoi paljon ennen koronaa. Kyllä. Tämä tuli vähän niin kuin kaupanpäällisenä ja et varmastikaan ole ainoa perheäiti, kuka on kokenut tämän samanlaisen tilanteen. En todellakaan. Siis meitä on hyvin monta perheenäitiä tästä Hyvinkäältä, joiden kanssa me puhutaan toisillemme, tai siis toisaalta me saadaan toisistamme semmoista vertaistukea, mutta vanhempia on todella paljon ja niitä nuoriakin me nähdään todella paljon valitettavasti, jotka on sitten luisunut tuohon päihdemaailmaan. Ja sanotaan näin, että se kannabis on ehkä semmoinen, mikä niin kuin tuntuu, että näistä meidän nuorista niin tuntuu olevan semmoinen vähäpätöisempi, että siitä ei mukamassa tulisi, niin kuin, että eihän sen käytöllä mitään ongelmaa voi tulla. Niin, toisaalta siis onhan se niin, että yhdelle yksi tekee pahaa ja toiselle toinen, että se on hyvin yksilöllistä, mutta erityisesti jos on jotain, niin kuin sä just sanoit, että pojalla oli muutenkin, mikä se oli se lyhenne? Nepsy, eli neuropsykologisia ongelmia. Niin, joo. Nimenomaan, niin voin kuvitella, että se iskee ja kovaa. On se sitten mitä hyvänsä, onko oikeassa Petri? Joo, kyllä. Meillä siis tämä itselääkintämalli tietyllä tapaa, että on oireistoa ja sitten jos ei tällaista väliintuloa olisi ollut, niin voisin väittää näin, että tämä olisi edennyt sillä tapaa, että käyttömäärä ja tiheys olisi lisääntynyt ja sitten parikymppisenä ehkä vähän päälle, riippuen nythän tämä on aika tuore juttu. On joo, ja poika on itse asiassa sen jälkeen sitten heti kun hän oli täyttänyt 18, niin hän sai sitten sen diagnoosin. Ja hänelle tarjottiin lääkitystä, mutta kun ADHD-lääkityskin, osa niistä on niitä amfetamiinipohjannaisia. Eli joo, kyllä, mutta sieltä tarjottiin semmoista ADHD-lääkettä, joka ei ole amfetamiinipohjainen. Mutta poika kun oli 18, niin hän kieltäytyi lääkityksestä, että hän päätti, että hän osaa itse lääkitä itseänsä. Okei. Joo, niin kyllä se ennuste koko ajan sitten huononee. Ja tässähän voi olla niin, että ei käydä sovituilla vastaanotoilla tai sitten katoaa tai kieltäytyy. Ihmiset voi myös kieltäytyä ja yleensä asiat vaan monimutkaistuu sitten ja se on aina niin kuin sitä vaikeampi, mitä pidemmälle menee tilanne, niin jotenkin saada uomiinsa. Kyllä joo, ja mekin ollaan siis pojalle haettu erilaisia tukikeinoja ihan siitä lähtien, kun poika on ollut jopa tarhaikäinen, että kun mä olen kuitenkin äitinä nähnyt, että kaikki ei välttämättä ole kunnossa. Ja niitä tukikeinoja meillä on ollut siis perhetyöntekijöitä ja on ollut erilaisia apujuttuja, mutta sitten taas niin kuin, ne on ollut valitettavasti riittämättömiä, että se ei vaan niin riitä. Okei, nyt kiinnostaa, että on havaittu varhaisessa vaiheessa, että nyt tarvitaan tukea ja sitä on saatu,
mutta se ei ole auttanut. Panu, missä mättää? Hyvinvointia, Panu. Joo, kyllä. Järjestelmä on aika pirstaleinen. Siitä varmaan johtuu hyvin paljon. Sanotaan näin, että multa monesti kysytään ihan niin kuin työn kautta, että miksi meillä ei ole tämmöistä palveluita. Mä monesti sanon, että itse asiassa meillä Suomessa on hyvin paljon erilaisia palveluita ja auttavia tahoja, kiinnostuneita ihmisiä ja muuta, mutta jotenkin se kysyntä ja tarjonta ei aina kohtaa, eikä välttämättä tavalliset kuntalaiset ei välttämättä tiedä, että tämmöistä mahdollisuuksia on olemassa, kun edes välttämättä me työntekijät ei tiedetä ja tunneta, että mitä kaikkea on olemassa. Ja sitten vaikka tiedettäisiin, niin pääseekö niissä saattaa olla pitkät jonot tai muuta. Et kyllä siinä paljon siinä koneistossa, missä on ihan hyvät osat olemassa, niin olisi paljon viritettävää. Mutta kyllä tässä niinku iloisena kuulee sen, että nopeasti on asioihin puututtu ja vanhemmat on ollut huolissaan ja ihan kaikilla ei sitten ole niitä, jotka oikeastaan välittää tuon taivaallista. Niin tässä tapauksessa on hyvä, että ollaan niinku, pää saatu auki. Tässä. Onni siinä nyökkäilee kovasti. Onko sulla kenties lähipiirissä sellaisia tuttuja, joilla on vanhemmat, jotka ei piittaa esimerkiksi tuon taivaallista? Tai... On. Mulla ei ehkä en näiden henkilöiden kanssa enää ihan super läheinen ole, mutta on saanut suhteellisen läheltä seurata yhden mun kaverin tarinaa, jolla vanhemmat ei ole tarpeeksi aikaisin puuttunut, ja sitten siinä vaiheessa, kun ollaan menty huonompaan suuntaan, lapsi on muuttanut toiselle paikkakunnalle jo on mun ikäinen vähän pari kuukautta nuorempi, ja siinä vaiheessahan se kontrolli häviää kokonaan, kun ei nähdä enää päivittäin, niin sitten kun niitä ongelmia alkaa tulemaan, niin se ei kauhean monelle ollut yllätys siinä vaiheessa. Että... Millaisia ongelmia? No siis tässä kyseisessä tapauksessa niin erilaisia aineita ja kaikkihan alkoi alkoholista. Vuosia sitten jo nuorena yläkoulaisena, ehkä vähän alakoulun puolella sitten mennään vahvempiin aineisiin. Tämä aika tyypillinen tapaus, vaikeuksia ihmissuhteissa ja paljon kaikkea tällaista. Et se oli kaverit osas ennustaa sen jo aikoja sitten, mutta siihen ei sitten vanhemmat ei kokenut, että tämä olisi että ei mitään tällaista varmaan ole. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ollaan aika päässä ja tiputuksessa, niin sitten ollaan vaan se, että okei, että vanhemmat on hämmentyneitä ja kaikki muut on lähinnä silleen, että tämä nyt oli ennustettavissa. Niin, kuinka suuri ongelma se on itse asiassa, että vanhemmat ei suostu uskomaan, mitä on meneillään? Mä oon esimerkiksi joutunut sellaiseen keskusteluun, tiedätte, kun Facebookissa on näitä alueellisia puskaradiokeskusteluja, niin siellä oli sitten joku nähnyt, että jonkun koulun lähellä myytiin huumeita. Ja mä satuin jo kommentoimaan sinne, että niin, tätähän me eletään nyt, että ei niillä ole mitään rajoja, että tosta tonne et mee huumekauppias, vaan ne menee sinne, missä kauppa käy. Ja siellä sai muut vanhemmat hirveitä raivareita, että ei meidän lasten koulussa ole. Ja mä mietin, että eihän ne siellä ole ensinnäkään siellä koulussa, siellä on heidän lapset. Että miten ne ei uskalla sanoa, että joo, tätä se on, vaikka se ei ole juuri minun lapseni juuri ostamassa päihteitä, niin se tilanne voi tulla silti eteen. Niin ootko sä törmännyt tähän, Panu? No, itse asiassa on, ja tässä juurikin muistelen, en viitsi sanoa, Hyvinkää se ei ole, eikä kotikaupunkini Hämeenlinna, mutta eräs muu suomalainen kaupunki. Ei ainakaan Eellä ala vai? Ei ala. Ei arvutella enempää, mutta suomalainen kaupunki, ja siellä olin töissä siellä vuosia sitten, ja nimenomaan tuolla niin kuin lastensuojelun puolella enemmänkin, niin siellä oli tietysti monia kouluja, mutta oli 2 hyvin ääripään koulua. Oli toinen semmoinen niin sanottu ongelmakoulu, ja sitten oli semmoinen eliittikoulu.
Ja mun mielestä oli aika mielenkiintoista, että kaikki oli sitä mieltä, että siellä ongelmakoulussa oli ongelmia, mutta siellä myös puhuttiin niistä avoimesti. Siellä oli erilaisia koulukiusaamisen päihteiden vastaisia prokkiksia ja siellä puututtiin rasismiin ja siellä puututtiin milloin mihinkin. Ja sitten oli tämä niin sanottu eliittikoulu, niin se oli yksi kantaan ilmoitettiin, että meidän koulussa me olemme niin hyvä koulu, että meillä ei ole ongelmia. Ja kaikki ties tasan tarkkaa, että kyllä sielläkin käytettiin kaikenlaista, kyllä sielläkin kiusattiin, sitä saatettiin tehdä ehkä hieman epäsuoremmin niitä asioita, mutta erona oli oikeastaan vaan se, että toissa tapauksessa ei puhuttu näistä asioista ja silloin niihin ei myöskään puututtu. Kaikki tapahtuu lavasteissa kauniin fasadin takana. Katja, mikä sun kokemus oli koulumaailmasta? No koulumaailmassa itse asiassa, no meidän poikakin on ollut pienryhmässä kyllä ihan jo ala-asteelta lähtien, mutta yläasteella meidän pojalla oli aivan fantastinen opettaja, joka osallistui joka ikiseen palaveriin tuolla nuorisopsykiatrisilla ja ynnä muilla, ja hän toi sen oman näkemyksen siitä pojan koulunkäynnistä. Ja hän kertoi siis ihan pojan kaikesta oppimisesta. Siitäkin kertoi, että pojalla on ihan vilpitön halu oppia asioita koulutunnilla. Mutta hänellä vaan niin kuin, hän yksinkertaisesti väsyy. Ja opettaja sitten keksi siihen ratkaisun, että hän antoi ottaa meidän pojankin kesken koulupäivän vaikka vartin päikkärit siellä sohvalla luokassa. Ja sitten sen jälkeen taas jatkettiin ja se toimi erittäin hyvin pojalla. Puhuitteko te huumeista siellä koulussa? Itse asiassa niistä ei ole kyllä puhuttu, niistä huumeista paljon koulussa. Ei ole tullut ainakaan mun korviin. Onko näitä, minkä verran Petri, sellaisia kouluja, jotka avoimesti nostaa kissan pöydälle? Kyllähän siis noihan on tärkeitä nämä tiedonkeruut, niin kuin kouluterveyskysely ja sitten sankareittenkin tekemät tutulta vaikuttavat hyvinvointikyselyt, niin niin kuin tiedonkeruuna, mutta niin kuin me tiedetään, niin suuri osahan käyttötilanteesta tapahtuu vapaa-aikana. Ja silloin se, niin kuin ne altistavat. Nyt tuossa marraskuussa julkistettiin Turun suunnalla, oli tällaista, tai vahvistettiin jälleen tutkimuksen kautta niin kuin tämän perimän merkitystä. Tämä ei tarkoita sitä, että alkoholistin lapsesta tulisi alkoholisti. Meillä aika monella on tietämättäkin perimää. Tämäkin olisi hyvä, kun vanhemmat kertoisivat, että hei, meidän suvussa sitten on tällaista ja tällaista, että olisi hyvä ihan tätä päivää niin kuin jutella niitä. Kyllä mun mielestä ne oppilaitokset ja koulut, missä on ollut, niin kyllä ne on otettu esille ja niistä on puhuttu, mutta siinä pitää olla niin kuin hienovarainen, että mitä koulu pystyy tekemään. Mun mielestä koulu on hyvä reitti tiedottaa, koulu on hyvä reitti lisätä tietoa. Sitten se taitopuoli, sehän on sitten sitä kotia ja onko harrastuksia tai mitä. Ja toikin oli sulta hyvin rohkeasti, kun sä kerroit sen, että ei nähty, vaikka oli lähellä, niin kuin säkin Katja. Niin kuin, että, eikö se ole aika tavallinen tarina, että ei mä ole tajuttu. Mullakin on ollut nuoria, joissa vanhemmat luulivat, että käy harrastuksissa joka viikonloppu. Ei ollut 2 vuoteen käynyt, mutta vanhemmat eli siinä luulossa, että hän käy siellä. Sai harrastusrahat, mutta viikonloput sitten oltiin niin syvällä ongelmissa kuin olla ja voi. Enhän mä edes muista sun kysymystä, mutta En mäkään muista olla huoletin. Eikö tämä nyt mennyt aika lailla sen otsikolle? Meni. Mä mietin sellaista juttua, että kun vaikka nyt näissä koulukyselyissä nyt ei näkynyt sitä, että noita päihteitä käytetään enemmän, niin kyllähän ne nyt arkipäiväistyy aika hyvää vauhtia. Et silloin kun minä olin nuori, niin oli todella rajua juoda kaljaa puskassa, piste. Ja sitten ne huumehörhöt, niin ne oli jossain, niin kuin, ei tiedetty missä ne oikeastaan on, tai ne oli jossain pimeissä luolissa ja ihmeteltiin. Mutta tänä päivänä niin meidän keskuudessahan kulkee ihmisiä, jotka käyttää aktiivisesti päihteitä. Ja se on jotenkin, pitää herätä niin kuin tähän uuteen maailmaan. Mua kiinnostaa nyt se, että voiko se tavallaan sattua kenelle vaan ja mitä pitää tapahtua, että sä löydät itse sellaisesta tilanteesta. Panu siellä nyökkäilee ja sitten mä haluan seuraavaksi kysyä Onnilta, että mitä sulle pitäisi tapahtua, että sä löytäisit itse sellaisesta tilanteesta. Mutta Panu. Joo, kyllä itse asiassa tuossa aikaisemmin jo ajattelin sitä, että
että oli kysymys sitten päihteiden käytössä tai mielenterveyden haasteita tai muusta, niin ne on, jokainen tarina on hyvin omanlaisensa ja siellä on todennäköisesti kymmeniä tai satoja eri muuttujia siinä taustalla. Siellä on hyvää säkää, siellä on huonoa onnea mukana. Se voi olla, että asia ratkeaa sillä, että kohdalle sattuu se hyvä välittävä opettaja tai joku valmentaja huomaa jotain tai näin. Että ne on hyvin sattumanvaraisia, että miten meidän elämässä käy myös näissä asioissa. Että siihen ei oikein... Sanotaan, että ei, vaikka tiettyjä ehkä semmoista lainalaisuuksia voidaan nähdä, niin kaikesta huolimatta niin ei ole olemassa mitään semmoista matemaattista kaavaa, miten nämä asiat menee. Että tämä on itse asiassa hyvinkin ei ole mustavalkoinen asia, vaan on niitä harmaan eri värisävyjä valtavan paljon. Esimerkiksi ajattelee vaikkapa, monesti puhutaan huumeiden käytöstä. Omalta osaltani tuli itse asiassa yllätyksenä se, että tiedän ja tunnen työn kautta hyvin erään neulojenvaihtopisteen. Ja oma vaikka alan ammattilainen onkin, niin oma semmoinen ennakko-oletus oli se, että siellä käy tämä stiku ja steku ja tsäpä ja muuta, jotka on semmoista kolmannen polven päihteiden käyttäjiä ja oikein semmoista tyypillisiä huumeiden käyttäjiä. Mutta nämä neulojenvaihtopisteen työntekijät totes, että siellä käy toki näitä tämmöisiä oppikirjaesimerkkejä, mutta siellä käy vähintään yhtä paljon esimerkiksi ihan tämmöistä työssä käyviä päihteiden viihdekäyttäjiä. Eli se ei ole mitenkään niin kuin mustavalkoista tai asiat ei ole absoluuttisen hyviä tai pahoja, tai jos joku on ongelmissa, niin hän on totaalisissa ongelmissa, tai joku, niin jos hänen asiat on hyvin, niin hänellä on kaikki asiat hyvin. Et meidän ihmisten elämä on aikamoinen tilkkutäkki, ja sitä sisäistä kohinaa ja vaihtelua löytyy todella paljon. Jes, mä voin jatkaa tästä. Siis mikä tahansahan on mahdollista. Tällä hetkellä on itse ihan kuivilla ja kaikki menee niin kuin päihdepuolella ihan hyvin, mutta toki siis onhan kaikki aina mahdollista, että eihän niin kuin, mä uskon sellaisiin elämän niin kuin tukipilareihin, että ei haittaa, jos niin kuin yksi tukipilari on, niin kuin, että vaikka sulla on koulu hyvin ja sulla on harrastukset hyvin ja perhesiteet on hyvin, mutta sitten sulla on vaikka kaveripuolella haasteita, niin se ei vielä haittaa, että niin kuin, että siellä ei ole kaikki niin hyvin. Mutta sitten kun muita pilareita alkaa kaatumaan, niin siinä vaiheessa etsitään sitten sitä hyvää olon tunnetta ja sitä, että saisi jostain sitä mielihyvää, niin jotain muuta kautta. Ja se voi sitten olla just ensimmäisenä alkoholia ja sitä kautta mahdollisesti muut aineet. Mutta siinä on myös se, että mikä me lasketaan ongelmaksi. Että voi olla, että nautit vähän viiniä jossain niin kuin tilaisuudessa, niin onko se paha? Ei varmaan ole paha, vaikka olisit nuorempi, mutta sitten meet viettämään kavereiden kanssa iltaa, otat muutaman hurteisen, niin sekään ei välttämättä ole ongelma, mutta siinä vaiheessa, kun se määrä kasvaa, niin se aiheuttaa sen ongelman, että se ei välttämättä ole se, että yhden viikonlopun vuodessa niin vedät hirveät kaatokännit jossain, niin ei se tee susta niin kuin ongelmanuorta tai niin kuin, että sulla olisi nyt hirveät ongelmat. Se voi olla hauskanpitoa, se voi olla kokeilu, mutta se, että siinä vaiheessa, kun siitä tulee tapa ja se, että miten se niin kuin, minkälaiset ne kaverisuhteet on. Mä uskon, että sillä on tosi iso merkitys, että minkälaiset tyypit sulla on ympärillä. Et jos se on normaalia siinä kaveripiirissä, että joo, että vedetään parit ja näin, niin että jos alkoholin käyttö on sellainen niin kuin normi, että se niin kuin, vähän niin kuin etelä-eurooppalainen niin kuin alkoholin käyttökulttuuri, että otetaan jollain illallisella yhdet, mutta sitten taas jos se kaveripiiri
opettaa sellaiseen lähtökohtaisesti, niin kuin, että aineiden vedon ja kaiken tällaisen pitää olla hauskaa ja pitää saada, niin kuin, että nyt ryypätään kunnolla ja katsotaan, että mitä saadaan niin kuin, irti, niin sehän aiheuttaa ne ongelmat. Ja siis kaikilla on mahdollisuus siihen, että jos ajautuu vaikka väärään porukkaan tai on vähän heikko hetki elämässä, että sen ei tarvitse olla mitenkään erityisen pitkä, että kaikki voi muuten olla ihan hyvin, mutta sitten vaikka YO-kokeet menee huonosti, samaan aikaan perheen kanssa on vähän ongelmia, jompikumpi vanhemmista saa vaikka potkut töistä ja sitten vaikka tyttöystävä tai joku muu seuralainen jättää, niin siinä on jo niin kuin monta tukipilaria kaatunut, vaikka ne olisi pitkään, että vanhemmat saa muutaman viikon päästä töitä ja tyttöystävä palaakin yhteen ja sitten pääset pääsykokeissa läpi sinne jonnekin, niin, mutta siinä on se pieni hetki, kun on heikompaa ja siinä on mahdollisuus siihen, että jos ei ne muut tukipilarit ole kunnossa, niin sitten ajaudutaan pahempaan. Erittäin hyvä puheenvuoro. Nimenomaan se, ja varsinkin nuorten ihmisten kohdalla, kun ei nähdä, että jos on niin kuin 52, niin kuin joku vaikka voisi olla, niin näkee taaksepäin, mistä kaikesta on selviytynyt jo tähän päivään mennessä, niin voipi olla, että tästäkin. Mutta kun on nuori, niin ei voi tietää, onko tämä on tässä nyt ja mikään ei tule koskaan onnistumaan. Panu sieltä huito. Joo, itse asiassa pitää onnia kiittää tuossa tärkeästä muistutuksesta. Me tykätään puhua ongelmista. Meille ihmisinä on tyypillistä ratkoa erilaisia ongelmia, tehdä maailmasta parempaa, mutta onni antoi hyvän muistutuksen siitä että se, mikä jollekin toiselle taholle on ongelma, ei välttämättä ole jollekin toiselle taholle. Tämä on tullut mulla itselläni esiin, kun on toistakymmentä vuotta teki nuorten aikuisten syrjäytymisen parissa duunia. Niin siellä saattoi olla, että se oli sille työvoimatoimiston virkailijalle tai sille opettajalle tai isipapalle tai äitimammalle tai jollekin muulle saattoi olla ongelma, että oli koulupudokas nuori tai ei ollut työpaikkaa tai muuta, mutta se ei välttämättä ollut sen nuorelle itselleen ongelma. Ja jos ihminen ei itse välttämättä miellä sitä jotain asiaa ongelmaksi, niin silloin siihen aika harvoin tulee mitään muutosta. Ja yleensä se lamppu ei syty sillä, että joku osoittaa sormella ja sanoo, että hei, sulla on ongelma, vaan se pitää tulla sisältäpäin. Se havahtuminen siihen. Niin, ja se ei tarkoita, ettei ihmisellä ole ongelmaa, mutta hän ei välttämättä itse edes ajattele, että tämä on mikään ongelma. Että ei mulla ole mitään ongelmaa, että tämä homma on ihan hallussa. Mä vaan tälleen viihdekäytän tässä näin ja ei kunhan nyt kavereiden kanssa vähän hölmöillä. Että kyllähän mä hommat hoidan muuten. Niin ja sitten aikuisena mä en tietenkään ole tämmöinen hörhöinen. Joo, ei. Näin. Mitä, halusit sä Onni siihen jatkaa vielä? Joo, siis toi just toi, että tosi monet ajattelee, että nyt kun ollaan kerran nuoria, että vähän vedetään. Ja mulla on yksi esimerkki, kun tutustuin yhteen tällaiseen tyyppiin, joka ryyppäsi joku niinku, muutaman kerran kuussa. Ei mitenkään joka viikonloppu, mutta pari viikon välein ja näin. Ja mä olin ihan silleen, että ei herra jumala, että sulla menee niinku todella huonosti. Ja hän oli, että on ihan normaali, että sun elämä on vaan todella tylsää. Että sä et tee mitään elämälläsi. Mä olin sen, no en mä tiedä ja näin. Ja sitten itsellä alkoi tulee vähän sellainen, että okei, että ehkä mun elämä onkin tylsää ja ehkä munkin pitäisi niin kuin mennä ryyppäämään ja kokea jotain tässä, kun kerranhan nuoria ollaan. Sitten puolestaan hän päätyi yhteen tällaisen pojan kanssa, joka ryyppäsi vielä enemmän kuin hän. Hän oli joka viikonloppu jossain ryyppäämässä ja sitten hän tämä tyyppi, josta mä alun perin puhuin, niin hän koki, että tämä on ihan kauheata. Että ei hän voi olla yhdessä tällaisen kanssa, joka niinku ryyppää ihan koko ajan. Ja sitten hän jätti tämän ja ryhtyi itse absolutistiksi. Että nyt hän on vaan kerran vuodessa tai jossain illaistujaisessa, mutta hän on se, että hän ei halua tätä enää ollenkaan, että tämä on ihan kauheata. Koska hänellä oli ollut tosi paljon ongelmia siinä ja hän oli, ehkä ne kaikki ongelmat ei johtunut niin kuin alkoholista, mutta hän näki sen silleen, että koska tämä tyyppi, johon hän oli tutustunut, oli tosi ilkeä hänelle ja se käytti todella paljon alkoholia, niin hän näki siinä, että okei, ei tätä, että hän ei halua elää tällaista elämää. Mä just voin kuvitella, että rakastuminen,
sattumoisin vaan väärään ihmiseen voi viedä aika suitsait väärille urille, koska rakastuminen on muutenkin, eikö se ole Petri hulluksi tulemista? On se kyllä näin voidaan. Mutta nyt et saa enempää sanoa. Nyt mennään Katjaan hetkeksi. Katja, sä kirjoitit ansiokkaan blogin Joo. teidän elämästä semmoisen kuvauksen, että miten sä löysit itsesi tilanteesta, missä sä olit aivan äimänä. Että sä olit kuvitellut, niin kuin moni muukin, että sellaisten perheiden lapset rupeaa käyttää huumeita, missä on siellä perheessä jotain ydinvaikeuksia. Tai niin sanottu huono perhe. Joo. Ja yhtäkkiä sä huomaatkin, että sun ihan hyvässä perheessä on tällainen ongelma. Miltä se tuntui susta? No aivan käsittämättömältä. Siis ensinnäkin tuli ne hirveät itsesyytökset silloin, kun mä sain kuulla, että poika käyttää huumeita. Ja alkuunhan silloin mä en edes uskonut sitä, kun mä sain kuulla itse asiassa. Taisi olla justiisa, joka tässä Hyvinkäällä Spotissa on näitä nuorisotyöntekijöitä, niin he soitti mulle ja kertoi, että hei, että nyt on kuulunut tämmöistä huhua, ja mä en uskonut en sitten millään. Ja joka tapauksessa se jäi sinne takaraivoon sitten mietittää, mutta siis sen jälkeen sitten, kun on nimenomaan törmännyt paljon niihin ennakkoluuloihin tuolla, kun on kertonut sitä omaa tarinaa, mä puhun siitä hyvin avoimestikin kaikille töissäkin asiakkaille ja ynnä muille, niin kyllä se on se yleisin luulo on se, että pakkohan nämä tällaiset niin kuin päihteiden käyttäjät on tulla semmoisista perheistä, jossa itse käytetään päihteitä tai että siellä on jotain väkivaltaa tai jotain, mitä kaikkea voi tapahtua 4 seinän sisällä. Kun sitten mä oon itsekin sitä nimenomaan painottanut, että no mä en ole ikinä, en edes kannabista kokeillut, että mä en käytä minkäänlaisia päihteitä. Mutta sitten taas kun hypätään sukupolven yli, niin sieltä löytyy käyttäjiä. Eli siis se liikkuu jollain tavalla myöskin tää geeneissä. Mutta mä oon itse pyrkinyt siihen ihan siitä lähtien, kun mun lapset on ollut pieniä, että ne ei näe vanhempiaan humalassa tai muutenkaan niin kuin minkäänlaista semmoista käyttäytymistä. Toki semmoinen niin kuin terve, vaikka jos sä otat yhden lasin viiniä illan päätteeksi tai jotain, mikä on vielä terveellä pohjalla, niin sitähän lasten kuuluukin nähdä, että ne näkee, että voi olla myös semmoista ihan tervettä alkoholin käyttöä, mutta sitten taas se, että kun meidän perheessä sitä ei ole minkäänlaista semmoista ylimääräistä tai mitään hirveätä päihteiden käyttöä tai mitään sellaista. Että kyllähän se shokki on. Tuliko sulla sellaista oloa, että jotain sä et ole tehnyt niin kuin on pitänyt tehdä? Totta. Mikä se asia oli, mitä sä mietit? Siis siinähän tuli paljon asioita, mitä mä rupesin miettimään. Mä rupesin miettimään ihan sieltä alkuajoista lähtien, että mun olisi pitänyt vaan raivokkaammin hakea sitä apua ja mun olisi enemmän pitänyt hyppiä tasajalkaa tuolla joka ikisessä neuvottelussa ja palaverissa ja ynnä muissa, että siis päällimmäisenä Eli käytännössä ajaa itses loppuun. Kyllä, juuri näin. Että ja sä sitähän saat mä pojalles teinkin. apua. Kyllä, Okei. juuri näin. Joo, semmoisena linkun leijonaimon lailla, niin hakee raivokkaasti sitä apua. Ja sittenhän kun mä sitä teinkin ja hain sitä apua, niin sitten lääkärikin oli kirjoittanut epikriisiä, että eritoten se äiti on äänessä. Että sitten ei niinku kuunneltu sitä äitiä, vaan sitten kyseenalaistettiin nimenomaan ne perheolot, että on pakko olla perheessä jonkin sortin huonot olot, että lapsi käyttäytyy näin, kun äiti on niin Siis äänessä. virallisella taholla oltiin tämmöisellä Juu, näkökulmalla. kyllä tämä samainen lääkäri on toiminut muutenkin vähän epäkorrektisti, mutta hän muun muassa sanoi yhdessä palaverissa meidän pojalle suoraan, siinä istui opettajat ja siinä istui sosiaalityöntekijät ja kaikki me vanhemmat istuttiin paikalla ja hän sanoi siinä, että no tosta ei nyt ei mitään muuta kuin rikollinen voi tulla ja vankilaan joutas ja siihen loppu. Sano ääneen sille Lääkäri, itse kyllä, henkilölle. kyllä pojalleni. Okei. Petri, sanopas tähän, miten tällaista pääsi käymään? Joo. Kun kaikki menee pieleen. Joo, kyllä tuosta tuommoisen, niin montaa juttua tuli mieleen, mä tuohon laitoin listaa, kun sä käskit Okei, mä sitten vaikenemaan. vaan hiljennan sut, kun sä oot liian kauan. Ole hyvä. Joo, tämä koskee nämä rajoitteet vai minua, mutta mä tiedän, kuka siihen on syyllinen. Niin ei hyvinkääläisellä tai jossain muualla päin Suomeen asuvalla ole sellaista vaivaa, mihin ei Suomesta palvelua löytyisi. Et ihan varmaan löytyy, mutta osuuko se kohdilleen sitten? Siitähän on kyse. Ja onko voimavaroja?
No, saanko mä tähän kommentoida? Ole hyvä. Sosiaalityöntekijä tuumas meidän perheen kohdalla, kun sosiaalityöntekijä on ainakin meidän näissä tämän koko matkan aikana niin on vaihtunut useasti. Välillä saattoi vaihtua ihan kuukauden välein ja aina tuli uusi ihminen, aina piti asiat aloittaa alusta. Ja sosiaalityöntekijä itse sanoi, että jostain syystä, vaikka niitä tukipalveluita meillekin on tarjottu ja on annettu ja me ollaan kaikki otettu vastaan, mutta ne on jostain syystä aina jäänyt kesken. Ja se johtuu sitten taas ihan resurssipulasta, että ei ole niin kuin työntekijöitä ja resursseja tarpeeksi auttamaan tällaisia perheitä ja näin edespäin. Tuohon sun kysymykseen, että kyllähän asiattomaan käytökseen pitää puuttua. Oli se, Mutta ethän sä voi puuttua, kun se on auktoriteetti. jos se on auktoriteetti. Se on ihan sama, kun sä oot lapsi ja aikuinen sanoo jotain inhottavaa, niin et sä voi sille aikuiselle sanoa, että ei tolleen saa sanoa, vaan sä vaan käännyt pois ja oot järkyttynyt. Joo, se on tietysti se on hyvin sokeraava tuommoinen. On se pistää hiljaiseksi siinä Joo. vaiheessa, varsinkin kun lääkäri on se auktoriteetti ja sanoo, mitä sanoo, niin kyllä se pistää siinä kaikki hiljaiseksi. Että kyllä se koko huone vaikeni siinä vaiheessa. Ylipäätään niin kuin, näissä semmoinen vanha nyrkkisääntö on se, että niin kuin, vanhempana, jota itsekin niin kuin edustan, tosin ei ole enää niin kuin, alaikäisen, mutta niin kuin se ajatus, että parempi on reagoida ja pyytää anteeksi, jos on niin kuin väärin arvioinut tilanteen, ennen kuin se, että pyydetään jälkeenpäin anteeksi, että en reagoinut. Ja te olette reagoinut. Kyllä, Niin, että tämä viesti sinne koteihin ja mihin tahansa, että tästähän niin kuin on kyse, että ei se aina ole semmoista linnunlaulua ja kukkaseppele päässä painelemista tai vanhemmuskaan. Mutta että se on vanhemmille kova paikka ja paljonkohan päihteiden käyttö, nämä tilanteet aiheuttaa niin kuin välillisiä vaikutuksia yhteiskunnassa, kun kerroit, että poika on ottanut hatkat ja näin edelleen. Ja mä en yhtään alaikäistä muista, kenen päihteiden käyttöön tehdään niin kuin raju väliintulo, koska siinä hetkessä ollut kiitollinen, että kiva kun tulit sössiin tänne, vaan aina raamit kaulassa menty. Sitten myöhemmin toki on oltu kiitollisia. Tuossa oli monta juttua, mitä Onnikin puhuit, niin sitten saisin ihan oman setin vielä. Me voidaan jatkaa sitten myöhemmin, mulla ei ole hirveä kiire. Mutta siis joo, haluatko jatkaa tuohon, Panulla oli jotain kommentoitavaa tähän äskeiseen kenties? No itse asiassa semmoinen kommentti tuohon, että kyllä se on ehkä tämä meidän liiankin, vaikka siinä on hyvät puolensa, niin kumminkin liiankin professionalisoitunut palvelujärjestelmä on saattanut johtaa siihen, että meillä helposti hoidetaan kerrallaan yhden ihmisen yhtä asiaa, kun pitäisi monesti hoitaa sitä kokonaisuutta. Ja asiat on tässäkin tapauksessa harvoin mustavalkoisia, että on olemassa yksi ainoa ongelma, johon on yksi ainoa ratkaisu. Ja sitten kaikki on kunnossa, vaan ne limittyy ja lomittuu toisiinsa. Ja esimerkiksi niin kuin tässäkin tapauksessa, että voi olla, että ollaan huomattu päihdeongelma, sitä on voitu lähteä jollakin tavalla ratkaisemaan, mutta sitten jos ymmärsin oikein, niin taustalla kumminkin sitten on nepsy-haasteita ja tämän tyylisiä, jotka ehkä sitten on aiheuttanut sitä, että se on ollut tavallaan sen jonkun taustasyyn lääkitsemistä se päihteiden käyttö. Oliko? No joo, itse asiassa poika on puhunut siitä, että hänellä on vähän niin kuin semmoinen, ihan kuin olisi ampiaispesä päässä, että käy koko ajan hirveä vilinä. Joo. Ja hän saa sen vilinän rauhoitettua käyttämällä päihteitä. Kyllä. Ja meidän poika itse asiassa oli sitten näiden pahimpien hetkien jälkeen, niin poika lähti tämmöiselle erityisen huolenpidon hoitojaksolle, ehojaksolle meidän painostuksesta, niin kun, että me saatiin se poika sinne hoitoon. Ja siellä ne sanoi kyllä sitten, että meidän poika on todella fiksu päihteiden suhteen. Kyllä hän niin kuin tietää tasan tarkkaan, että mitä päihdettä ottaa, että tulee rauhallinen olo, ja mitä päihdettä ottaa, että saa taas menojalkaa vipattamaan ja näin edespäin. Että se on niin kuin, ja ne tietää, niin kuin itse asiassa nämä piirit, missä poika on liikkunut, niin he tietää kyllä, että mitä päihteitä ei pidä ottaa keskenään ja näitä koktaileja ja näin edespäin. Että kyllä niillä on niin kuin hyvä tieto
taito. Nyt kun kello on kohta jo 7:10, niin mä toivoisin, että me suuntauduttaisiin tässä meidän keskustelussa sinne kohti sitä, että mitä me tehdään, kun tulee tämmöistä vastaan. Miten me voidaan auttaa, voidaanko me auttaa ihan ihmisinä ja henkilöinä, kun me ei olla ammattilaisia eikä me välttämättä kaikki edes tiedetä, että kuka se ammattilainen on, kehen pitää ottaa yhteyttä. Kuka on se, joka ei vaan rupea huutaa, että Herra Jumala, vaan sanoo, että ai tämmöinen asia. No niin, otetaanpa kahvasta kiinni. Niin mitä voi tehdä? Nyt kuka haluaa aloittaa? No mun mielestä ainakin vanhempien täytyisi pitää yhtäköyttä. Eli sitten se, että kun tiedetään se, että missä se oma nuori liikkuu ja kenen kanssa, niin ne vanhemmat pitäisi yhtä. Eli siis semmoista yhteydenpitoa. Meillä on Facebookit ja ynnä muut, mitä kautta voi ne vanhemmat etsiä ja sitä kautta voisit keskustella, että no onko meidän Jannu siellä, ai ei ole, tai näin edespäin. Tai jos se kertoo oma lapsi, että mä oon menossa tonne kaverille yöksi, niin vanhemmat selvittäisi, että pitääkö se paikkansa. Pystyykö nuorta pitämään vastentahtoaan aloillaan? No ei kyllä. Ei varmaan ei pysty. Niin. Ei. Tähän usein tämä päihteiden käyttö saattaa, niin kuin tässäkin tapauksessa teillä, niin olla se näkyvin. Ja se huomio alkaa liikaa kiinnittyä siihen, että paljon on uralla nähnyt sellaisia parikymppisiä vähän päälle, joilla ei ole, niin kuin heillä ei ole tämmöistä esimerkiksi neurologisia tutkimuksia tehty, vaan ollaan menty, että onpa hankala ja vaikea tyyppi ja häiriköö ja käytöshäiriö ja päihteitäkin se käyttää. Eli kyllä tämmöinen arviointi kokonaisvaltainen, sitten se tilanteessa sosiaalinen tilanne, perheen tilanne, kerätä niitä voimavaroja, kun ei ole sitä, säkin otit sen hienosti sen, miten sä sanoit, että ei sitä kivijalkaa tai pilareita, elämää elee eteenpäin ja tapahtuu erilaisia kriisejä, niin sitä on kuitenkin jostakin sitä voimavaraa löytyy. Mutta kylläkin onni. Onni toinen pilari. Joo, no, niin hyvin sanottu onni, niin näin se menee. Että meidän täytyy löytää ne niin kuin hyvät jutut, mutta nuori, joka on päihteiden käytön piirissä, niin hän näkee hyvät puolet siinä päihteen käytössä. Niin siis siinä olossa, niin. Mikä sillä hetkellä niin, on. Se on niin kuin se haaste. Eli justiin tämä, mä sanoisin tämä, että vanhempien rohkaisu reagoimaan. Nuorethan on alaikäiset, on kouluterveyskyselyyskin huolissaan kavereista tai perheenjäsenistä, on päihteiden käyttö. Siihen niin kuin reitti tämä koulun kautta tavoitettavuus ja niiden palvelujen vahvistaminen, psykologipalvelut, kouluterveydenhoitajapalvelut, koululääkäripalvelut ja niin edelleen. Ja eritoten se, että vanhempia kuunnellaan sitten, kun se vanhempi hakee sille lapselleen sitä tukea tai apua, niin ei torpata sitä, vaan että ihan ehdottomasti pitäisi kuunnella niitä vanhempia, koska kyllähän ne vanhemmat oman lapsensa tuntee kaikista parhaiten. Paitsi silloin ne ei tunne, jos ne sanoo, että ei meidän lapsi kyllä. Niin, no, mä oon ollut monesti kyllä kanssa keskustelemassa koulukiusaamisesta ja mä oon kysynyt, että no niin, kenen lapsi täällä on kiusaaja, niin ikinä ei nouse yksikään käsi ylös. Kenenkään lapsi ei ole. Niin se on kamala paikka. Kaikki ne on enkeleitä. No sanoppa se on kamala paikka kyllä. Onni, mitä sä mietit, että mitä sä voisit tehdä? No siis mä tietysti ajattelen nämä kaikki aina hallintotasolla ja pohdin, että okei, että me voitaisiin vähän kehittää tätä. Siis ehkä se niin kuin, kaupungin ja ylipäätään niin kuin julkishallinnon niin kuin rooli on niin kuin se, että meillä on nykyään todella pirstaloitunut järjestelmä, niin kuin Panu tuossa aiemmin kertoi, että niin kuin tuollakin aiemmin kerrottiin, niin se, että kuinka nopeasti sä pääset hoitoon, niin siinä on todella pitkä matka. Ja se, että miten niin kuin esimerkiksi sä voit ilmoittaa, meillä ei sinänsä ole tällä hetkellä mitään tapaa, että sä voit kertoa. Mä kerran, kun mulle yksi kaveri ei ollut mitään tietoa suunnitelmista, että mitä tekee tulevaisuudessa. Ei muuten mitään sen niin kuin pahempaa, mutta mä sitten pistin Opolle viestiä, että hei, että voisitko ottaa tämän kanssa jonkun tapaamisen tai jotain. Että katsotte vaan, että ei sinänsä mitään hätää, mutta niin kuin
mutta se niin kuin perusjutut. Ja se, että kuinka niin kuin vanhemmat keskustelee vaikka lapsen kavereiden kanssa, että jos on vähän huolissaan, niin voi ihan hyvin, suurin osa mä uskon, että ihmisistä kuitenkin, jos on hyvä kaveripiiri, niin kertoo, että jos kysytään, että hei, että onko tällä meidän onnilla kaikki hyvin, niin sitten voi olla sellainen, no ei nyt ehkä ihan ole, että siellä niin kuin että ne kaverit kuitenkin niin kuin tietää aika paljon siitä vapaa-ajasta. Ja se, että niin kuin, jos on vaikka tapahtumia, niin aika isoon osaan harrastajärjestöjä ja muiden tapahtumista, niin siellä on joku ilmoittautuminen, mikä nimenomaan huoltajan pitää täyttää. Et siinä vaiheessa, jos sellaisia ei tarvitse täyttää ja lapsi on koko ajan lähdössä jonnekin, niin joku kello jossain pitäisi soida, että tämä ei välttämättä meekään mihinkään tapahtumaan. Että jos anna vaan mulle rahat ja mä lähden muualle, niin se on niinku, se voi niinku olla sellainen merkki. Lapsi leimaa kyttääjäksi ja se on kauheata. Sitten se on vaan sä kyttäät koko aika kaikki. Niin kyllä se pitää olla se niinku teen. luottamus ja se, että minkälainen niinku tapa. Mä lähdin kerran yhteen tapahtumaan ja mun äiti sanoi, että joo, että älä sitten ihan kauheasti juo. Ja mä olin jo, että mä juo ollenkaan ja en siellä mitään vetänytkään. Mut se, että niinku annetaan silleen, että joo, että me ei katsota, vaikka sä oot alaikäinen, niin se ei ole ihan valtava synti, että annetaan vähän anteeksi, että hei, älä vedä ihan, että vaan yksi. Ja en vetänyt ollenkaan, mutta se, että niinku, ei anneta sellaista niinku todella, että ei, et sä voi vetää yhtään mitään, ei missään nimessä. Että se niinku, sopivanlainen tapa, että se ei, niinku, ongelma ei ole se, että joku alaikäinen vetää jonkun yhden huurteeseen jossain, vaan se, että niinku, se keskusteluyhteys vanhempien välillä pysyy. Se on pahempi, että ei kerrota ollenkaan, että vaan se, että niin kuin sitten yhtäkkiä tullaan niin kuin ihan ympäri kännissä kotiin. Että se, että siinä on sellainen keskusteluyhteys, että joo, että no vedettiin yhdet viinilasit. Joo, mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Mun tyttäreni joskus 15-vuotiaana niin veti just semmoiset perinteiset ja uutena vuotena mä hain sen sieltä bileistä sitten ja se oli semmoinen makaroni. Ja mä kysyin, että mitä sä oot juonut, niin se oli jotain niin kuin 80% rommia ja mä sanoin, että tiesitkö sä niin kuin mitä se on? No alkoholia. Mä sanoin, että no niin, nyt tulee opetus 1. Kysy äidiltä, mitä eroa on rommilla ja siiderillä vaikkapa. Niin äiti kertoo, niin säästytään paljolta. Että se pitäisi varmaan olla joku sellainen sitten sen luottamuksen tason, että voi kysyä. Siis meilläkin on meidän lasten kanssa, molempien kanssa, on keskusteltu siitä, että mä tiedän, että sä tuut kokeilemaan tupakkaa ja mä tiedän, että sä tuut kokeilemaan alkoholia. Ne on ihan ok, että sä kokeilet niitä. Mutta sitten esimerkiksi nämä huumeet, mä oon torpannut ihan täysin, että huumeet ei ole ok, mutta se alkoholi ja tupakan kokeilu on ihan ok. Niin, huumeet on laittomia. Niin, Lähdetään juuri siitä. näin. Ja ihan muutenkin terveyden kannalta. Niin. Panu, sulla oli seuraava puheenvuoro. Joo, kyllä mä komppaan onnia, että tavallaan semmoinen asioiden mustavalkoinen käsittely tai glorifiointi tai mystifiointi jotenkin, niin niillä ei välttämättä tehdä mitään hyvää yleensä. Mutta sitten tuohon alkuperäiseen kysymykseen, että mitä olisi niitä ratkaisuja, niin itse asiassa mä huomaan, että illan isäntä ja emäntä liikehtii tuolla levottomasti, niin mä rakennan heille aasinsiltaa tähän näin, että kyllä se vaan se oli kysymys hyvästä tai pahasta, niin koti on tärkeä. Ja kun nuorista ihmistä puhutaan, niin kaverit on vähintään yhtä tärkeitä. Eli kyllä sieltä aika paljon lähtee ja kyllä niin kuin justiin tämmöiset Elämäni sankari ry:n tyyliset toimijat niin tekee justiin sitä työtä siellä kaverien ja vanhempien parissa, missä sitä pitää tehdä. Et kyllä tässä niinku tieto on kaiken A ja O. Ja ehkä semmoinen, mitä vähän toistan itseäni, mutta kyllä mä sanon, että kyllä sitä apua on saatavilla. Et se ei pelkästään mene niin, että joko kyllä minä itse pärjää eikä tarvi auttaa. Ei tarvi olla niin kuin sellainen supervanhempi. Saa pyytää apua, saa myöntää heikkoutensa ja se on monesti vahvuutta myöntää. Että nyt niin kuin menee asiat vähän muutenkin kuin Strömsössä. Ja
tähän liittyen tietysti täytyy muistaa myös se, että esimerkiksi sille nuorelle, jolla on vaikka jaksamisen tai päihteiden tai minkä tahansa kanssa ongelmia, niin hänelle on apua saatavilla, mutta myös niille vanhemmille on apua saatavilla. Ja sitä kannattaa myös hakea että ei ole kysymys, monesti pitää hoitaa myös esimerkiksi sitä koko perhettä ja heidän jaksamistaan. Sitten olisi vielä Petrin puheenvuoro. Kiitos. Sitten me joudutaan lopettamaan. Ole hyvä. Sankareiden tekemään kyselynkin viitata. Me tiedetään suojaavat tekijät, että tämä lanseeraus, myös tämä että koti on tärkeä ehkäisevän päihdetyön yksikkö, niin koteihin niin kuin vanhemmillekin, että kyllä se vaan nyt on, että tiedetään, missä oma muksu liikkuu ja kenen kanssa noin suurin piirtein. Se antaa meille jo tärkeää tietoa. Ja sitten nuorethan tuottaa myös pettymyksen, koska siellähän on raittiiden määrä noussut. Että mitäs tämä nyt sitten on, että ei ole kuitenkaan pakko sitä yhtä tai kahta kokeilla, että sekin on yksi tämmöinen arvo monella, että mä oon streittari tai jotain muuta, että se on niin kuin näin. Ei mulla oikeastaan tässä muuta. Noinko? Mä oon aivan mykkeni. No, näillä puheilla mä kiitän teitä kovasti panelistit ja me varmaankin